oikeinoppinen tapa tapasilakkaa on oikeesti nauttia. Kun tos jossain sanottiin, että jos sisällä avataan, niin jos se avataan siellä veden alla, ettei se pääse. Vetääkö ne sitä raakaan purkista muka tuossa Ruotsissa? Tuskinpa. No eihän, että nehän pistää sitä leivän pieleä ja silloin, että eihän sitä raakana periaatteessa vetää. Joo, mutta onnistuuko se silleen, että sä laitat sen lavuarinnan? Sehän vesihän nimittäin sitä vähän sen sehän liuottaa sit sen hajun pois kai. Niin veen, alla, veen allahan se on se oikea tapa aukasta se purkki. Se niinku haluaa sillä, että se ei, nyt ne hajut ei tule sieltä niin veen alla. Mut sitten se, että silloinhan se on sen veden kanssa tekemisissä tää kyseinen kala. Niin siitähän lähtee, sehän laiminee totta kai se liemi siinä ja pysähtyykö sun kuva jotenkin siihen? Vai liikkuuko se vielä? Pysähtykö se saat? Kyllä se kuule pysähty. Mutta ei se mitään, sä oot ihan kiva tollanen jähmettynyt mulkku siellä istuu. Jököttää paskat housussa, niin toihan on melkein kuin VHL:n eli vankeenhoitolaitoksen liikkuva puku, mitä siellä on, mutta... Oi vittu! Mut mä en tiedä todellakaan, että miten nämä ruotsalaiset sitä vetää naamariin. No ne laittaa just sitä kaiken leivän pieleen ja peruuden kanssa ja näähän ne syöpistä. Saiskohan sit tehty semmosen Pasi Viheraun kurmeen keitoksen? Kyllä minä ootan nyt kyllä innolla sitä videota, kun sä syöt sitä. Kyllä sinä purjo lentää. Katsotaan nyt, mitä siitä tulemon pitää. Se on ensimmäinen video, missä sulla kunnolla lentää purjo siihen. On mulla niitä ollut, mä en oo viittänyt niitä YouTubeen laittaa, kun mun mielestä sensuroinenkin saatanan paskiaiset. Ei ne ehkä tuossa kun syöpi tuota syuhtureminkin, mutta on ne jo, että sensuroinut, missä joku on niin oksentanut kännissä tai näin, niin semmosia ovat sensuroineet. Mulla muun muassa mä sille varhalla kanavalla, niin mä join viinaa ja se tökkäs ja mulla oli sellainenkin video olemassa. Ei se kerennyt ole, kerit katsoa varmaan kuin 50 kertaa ihmisen. Semmonen video, että mä vedin raakana viinaa ja mä olin syönyt ranskalaisia ja mä oksensin asfaltille ja sieltä tuli ranskalaisia ja viinaa ja lokit tuli niitä syömään, niin se oli kuulemma jotenkin sitten, ei tällaista ei saa näyttää. Niin on, se järjetöntä tuo, että ei mitään ei saa, mutta kyllä sitä suurströmminkiä, niin ei niitä tuskin, niitä on niin paljon niitä suurströmminkipideoita, ei tuskin ne niitä sensuroi. Sehän on hauska video periaatteessa se, että... Niin, en mä tiedä mitä siinä on ihmeellistä, mutta katsotaan nyt oikeesti mitä siitä tuleman pitää. Vittu, onko sulla karhua siellä? Oh, mulla ei oo viinaa nyt ollenkaan. Antakaa tuon. 10. Tuntuuko, että Kallila piesi semmoisen haippi? Ei pääse kuule mitenkään. Tää hävistää sun kuva jonnekin. No, minä en tiedä mihinkä se tökkäskö se koko kuva. Mä en tiedä jatkuuko se nyt sitten taas. Kyllä se mulla liikkuu tuossa, mutta se jotain, niin se miten liit tökkäs. No mulla ei liiku. No vittu, ei sitten liiku. No se ei nyt on sama liikkuu, kun se sitä vai ei. Mut en tiedä kyllä, että tos tarkoitus avata se purkki ja kyllä mä meinasin nuuhkasta kyllä, että miltä se tuoksuu ja katsotaan nyt mitä siitä sit tulee. No kyllä se ihan, se on mielenkiintoinen kokemus. Minäkin mietin sitä, että minkälainenhan se on ja pakkohan se on koettu ja täytyy sanoa, että haju oli karme. IP-mieshän oli kanssa sille, niin IP-mies oli noin, olikohan se 10 metrin piästä. Se oli 10 metrin piässä suunnilleen, että mitä se purkki aakasti, niin se tuulen mukana tuli se haju, se IP, mihin nokka, niin sekin rupesi yökkäilemään. 10 metrin päästä? Joo, se rupesi yökkäilemään, kun se haju tuli, se tuulen puusta tuli, niin se kantaa tuli se haju sinne nokka, niin IP-mieskin meinasi purjata jo sinne. Olisiko minkälaista muuten oikeesti, en mä meinaa sitä purkkia heittää menee, mulla oli nimittäin eilen tuossa tuotiin semmonen ja ihan Vantaa vai Espoosta jostain päin. Kaksi henkilöä ihan vartavasti lähti käymään täällä ja toisen purnukan mulle ja toinen sitten vähän muutakin tuossa tullessaan. Niin en mä, maksaa kuulemma vielä hei kympin purkki. Se ei ole mitään niinku halpaa mun mielestä. Eihän se halpaa. Kyllä mä yritän niinku jotenkin päästä siihen saatana sisään tuohon tuotteeseen. Et jos se vaikka esimerkiksi olisikin tälleen, että et jos sitä niinku
vedellä liuottaa, että otetaan ne kalat sieltä, ettei vedäkään suoraan purkista, niin minkä makuinen siitä sitten tulee? Ja jos kato, ne kalathan itse asiassa, niin sehän ei joku, sehän on suolakalu. Niin on niin. Se kalahan ei, sehän ei ole pahan makuinen se kala, jos sinä saat sen suuhun, mutta se on nimenomaan se, kato se haju siinä. Joo, joo. Se tekee sen, että, mutta sinä pistät niinku, sanotaan, että jos se huutella sen kalaa ja näin ja pistää leivän pielle, niin kyllä minä uskon, että sitä pystyy syömään tai paljon. Tai se on pelkkiä suolakallo, mutta se on se vitu paskamma kuin haju, niin se tekee siinä se. Kyllä. No, mulla ei ole tuollaista kokemusta. Mulla on yksi sukulainen Ruotsissa, niin tota, se on kaikki ruokainen kuulemma. Ja se on kuulemma tota maistellut, niin se sanoi, että tää on kyllä sellainen, että tää ei vipu kyllä, että oli kuulemma laatta lentänyt. Sinä muuten sait enemmän pisteitä kuin repaisi tuossa Jeesus-kyselyssä. Mistä sä niin päättelit? No kun repaisi on laittanut tuonne YouTube, että se on saanut 24 pistettä, niin sinä sait 25, eikö näin ollut? En mä muista, toi näkyy helvetin huomioon, mutta taisi se olla 25. Sait sinä pistettä enemmän. Toi vaan, oikeesti noi kysymykset oli mun mielestä sellaisia, että siellä oli aika paljon tota, sellaista komppakysymystäkin, että päättelemällä pärjää, jos ei... Kyllä, tuosta päättelemällä kirjaa. Mut kyllähän mä niinku jotain, oon mä lukenutkin joskus kirjaa kyllä, että ei se siitä ookin. Kyllä se loppasi pitäis olvia olla, vähän näyttää huonolta nyt tuo koffi on. Niin, en tiedä sitten, saatana. Mun mielestä pitäis olla sisu viinaa. No eikö sulla siellä jotta mitään helvetin likeriä, eikö sulla jotta likeriä tuotu mitään? Se on niin vitun sokeripitosta, että mä en välttämättä koko pulloa vittin lähteä kietoa turpaa. Sä ruppet kukkumaan, kun sitä ei juttu. Niin, sekin on riski. Mut se, että verensokerit nousee liikaa tollasesta. Näin se menee. Niin, ja ne suottaa olla melko sokerimessa ja semmoset, että... Likööri, en muista, en tiedä, onko likööriä. Kyllä mä nuorempana, minä vedin likööriin. Mulla oli kahvilikööri ja pullo kosso oli semmonen raikas ja ravitseva systeemi, sen kun heitti naamariin. Ja joskus oli kossu ja triplesekki oli semmonen oikein hyvä raikas vaihtoehto, niin tota, niillä kyllä pärjäs. Ja sit joskus oli 3 pulloa kahvilikööriä sitten yhden illan aikana, niin hyvin pyöri. Kyllä. Minun pitää Pasi kysyä tämän. Minulla on pakko kysyä tämän kysymys. Tämä on varmaan tuttu kysymys sulle. Mitä kuuluu? Ei mitään. Mitä tällainen tapaus. Mut hei. Mut ei mitään. Kiitoksia sulle ja huomenna on radio vai? Joo, huomenna ollaan tuossa. No niin, katsotaan näin. Sitten mitä tuleman pitää. Ei mitään, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Näin, kiitos sulle hei. Moi moi. Hei. Se oli pottukoira siellä ja sitten me saatiin sähköpostia tänne, että sähköpostia saatiin, otetaan tuolta soittaja kohta linjalle ja antaa soittajan hetken aikaa siellä odotella. Hapan silakka otetaan purkista pois kokonaisena kalana, kalojahan on purkissa useampi, ja leikellään palasiksi ruoka-annokseen. Kalan jäljellä olevat sisälmykset mäti mukaan lukien on syytä ottaa pois annoksesta. Hapan silakkaa nautitaan perinteisesti keitettyjen perunoiden, ja nyt se soittaja sieltä lähti menee. Mun on ihan turha ottaa tänne jengiä siis odottamaan, kun ne ei osaa siellä odottaa. Keitettyjen perunoiden, sipulin ja rieskan tai muun lämpimän ohuen vaalean leivän kanssa. Leipä leikataan usein isohkoihin neliömäisiin paloihin, voidellaan ja hapansilakka-annos lisukkeineen asetellaan leivän päälle. Saatu sandwich voidaan tämän jälkeen kääriä rullalle, jonka jälkeen se on valmis nautittavaksi. Siinä kuulit pottukoira, valmis nautittavaksi. Loppusilauksen annokselle antaa usein kermaviili, jonka rasvaisuus kuuluu annoksen kuvaan. Myös ranskan kermaa sopii käyttää annoksen höysteeksi kermaviilin korvikkeena. Hapansilakka-annos nautitaan usein kylmän maidon sekä snapsin kanssa johtuen sen sekä suolaisesta että happamasta mausta. Olut on saanut myös suosiota annoksen kyytipoikana, siis nyt taas pottukoira sitä olvia sieltä. Niin vaikkakin yhdistettynä hapansilakka ja olut saattavat aiheuttaa jälkikäteen ikäviä vatsapäänteitä hapansilakan käyneen koostumuksen ja oluen sisältämän hiilidioksidin vuoksi. Sitten otetaan puhelu tuolta. Kukas siellä soittelee?